Hyvää, mikä päivä tänään? Torstai huomenta vaan. Lentsupäivä lapsilla numero 5. Itselläni hieman enää vuotaa, mutta se on vuotanut kyllä jo monta viikkoa. En koe, että olisin flunssassa. Tänään oli vähän parempi aamu. Viljami ja Laura nukkuu molemmat 6-7 asti. Ei ole niin semmonen heti aamusta semmonen pinko-olo mullakaan sitten, kun sai rauhassa nousta juomaan kahvit ja ei nyt ihan 4:ltä. Aina kun mä oon höpsy Lauran mielestä. Ajattelin kauppalappua alkaa tässä tekemään. Lähdetään kohta hakemaan rotinakassia ja samalla käyn kaupassa. Mä en oo kyllä hamstrannut nyt kun on niitä lakkoja, niin muitaan muuta kuin auton tankki on täynnä. Mut näitä ruokia en oo sillä aika pitkälti kotimaista tuotantoa meidän jääkaapissa kyllä on. Vähän huonosti on hedelmätkään maistunut nyt näin talvella. Niin minäpäs teen jonkunlaisen lapun tässä ja kohta lähdetään ja viedään mennessä pahvit ja lasipurkit tonne keräykseen. Taas on lohikäärmeet viritetty. Tänään mä oikeesti käytin aikaa tähän, että nämä kumilenkit, niin mitä mulla on, nämä on jotain Tokmannin halpoja ja nämä katkee siis helposti tänne ihan päähän. Eilenkin kävin päikkäreillä, niin nehän naksahti poikki. Mä ensin aamulla eilen laitoin semmoset paksummat, mutta musta niitä tuli vähän semmonen sirkuspelle-efekti, niin vaihoin sitten päivän aikana niihin kumilenkkeihin ja se oli helppo vaihtaa, kun noi osiot oli jo niinku jaoteltu. Mä tiedän, että S-Marketissa myydään semmosia vähän kestävämpiä lenksuja, niin pitääpä kirjoittaa ne nyt tänne. Hiuslenksut. No niin, autossa ollaan. Ei paista aurinko tänään. Ei todellakaan. Sataa vettä. Olipa jotenkin työlästä lähtö. Viljami otti tossa välipalaa. Kello 10 vähän yli. Ja minäkin. Niin, molemmat lapset otti vähän välipalaa. Viljami otti vielä maitopullon ja se on ihan väsynyt. Mä en toivo, että se alkaa nukkumaan. Tarvitaan penkin lämmitin päälle. Mitä? Alat nukkumaan. Kauppalappu on taskussa ja rahapussi ja minkä näköinen tie. On ihan märkeä. Näkyy siinä vähän kesääkin. Jätetäänpä kierrätysjutut tänne. En nyt viiti kameraa ottaa tonne ulos, kun siellä sataa niin vettä. Lasipurkkeja on semmonen kangaskassillinen, siinä on varmaan siis kymmeniä pilttipurkkeja ja sitten pahveja on sinin kierrätyskassi täynnä. Täytyy virittää tää musiikkia radiosta, ei tuu mitään, täällä ei taas edes löydy mitään. Vega ja Patmos ja Ylet. Mitäköhän musiikki... Laura, onko sulla mitään musiikkitoiveita? Laitetaanko Dragosten Dindee? Maijahii. Maijahii. Laitetaanpas, kun mä löydän se. No, sit tässä ei ole nettiä. Eli ei kuunnella Spotifyakaan. Elämää periferiassa. Kävin tuolta Karon kanssa hakemassa. Se rotinakassia oli niin painava, että hyvä, että jaksoin kantaa. Ja katsotaan sitä, kun ollaan käyty kaupassa ja päästy takaisin kotiin. Sitten mennään kauppaan. Ei viinakauppaa, vaan S-kauppaa. Sitten kipastaa vielä Tokmanille katsoa sitä autoventtiili käsikäyttöistä pumppua. Nyt on nettiä. Kauppakassi tsekkiä. Makaronia leivän päälle. Ei nyt meetwurstia uskalla ostaa, kun ei tiedä, saa vaikka maksetun lehuksen. On tää maailma kyllä oikeesti, kun kaikkeet pompsahtelee uutisiin. Eihän sen kaikissa meetwursteissa ole, mutta semmonen pieni henkinen pelko tuli. Sampoota, tyttöjuttuja, lihapullia, HK-sinistä, mysliä, kruntsia, tavallista vesipyttyjä. Sanon nyt heti tähän, jos on uusia katsojia, niin hanavedessä me ei ole vikaa. Minä vain tykkään tuosta lähdevedestä. Se maksaa 1,61 € tuo 5 litraa. Oluttahan meillä ei tässä ole ollenkaan.
Mutta kahvia paketti, leipää 3 pakettia, banaania ja leipää siis pakkaseen, joudun katkaisee äsken, kun Lauralla tuli asia. Lihamakaronilaatikkoa, näyrän paistisuikaletta, lankkuperunoita ja Amerikan kasviksia. Ja sitten Jukolan musta jussi, tämmönen mustapippurijuusto, ja tämä hain K-kaupasta, että se ei ole S-stä. Mutta näistä muodostuu sitten viikonloppuna härkäruukku. Nauran jauhelihaa pakkaseen, voisi tehdä keittoa. Maito oli 6 litraa, mutta siitä meni jo jääkaappiin 2 purkkia ja koko laatikko Viljamin maitoja. Viljamin puuroja ja pilttejä, tuommoinen salaatti välillä. Oivariinia, koskenlaskijaa, koska se nyt vaan on hyvää. Rahkaa meikäläiselle, rahkaa teinille ja pari reippauspatukkaa. Tää oli semmonen 120 euroa täällä ja... En mä tiedä hamstrasiks mä silleen, mutta meillä on niinku tässä tyyliviikoksi ruokaa. Sitten Tokmanin ostokset. Viljamilla on ihan mahdoton nälkä, mun pitää nyt äkkiä nämä. Eli tässä on se auto pumppu, että saadaan Viljamin rattaiden renkaisiin ilmaa. Tää maksoi 9,90 €. Sitten otin Hilmalle ruokaa, teinille sukkia. Ja itselle maiharit. Nää oli nyt tarjouksessa. Nää oli aikaisemmin 159,90 € ja nyt ne oli 69,90 €. Niin ostin. Mulla ei ole yhtään siistejä niinku tämmösiä kävelykenkiä. Just tommoselle kauppareissuille tai jos tulee jotain miittinkiä, niin tuota nyt on. Sitten on enää tuo rotinakassi, mutta mä syötän Viljamin nyt tässä välissä. Katsotaan sitten rotinat. Viljami söi, mutta ei se nyt ihan tyytyväinen vieläkään. Mut nyt yritetään nämä rotinat katsoa ja mihin mä sen kännykän laitoin. Ihan ensin mä haluan googlaa rotinat. Rotinat. Avaa. Rotina perinne. Vauvatalo on viety rotinoita eri puolella Suomea, vaikka nimitys on ollut erilainen. Rotinaperinne on ollut ja on edelleen erityisen vahva Itä-Suomessa, jossa sitä harjoitetaan edelleenkin. Muualla maassa perinnettä tuntevat parhaiten ikääntyneemmät kansalaiset. Rotinat olivat etenkin naisten perinnettä. Rotinat tarkoittavat ruokalahjoja, joita viedään vastasyntyneen vauvan perheeseen. Tarkoitus on viedä synnyttäneelle äidille ruokaa, niin että äidille jää aikaa levätä ja keskittyä vauvan hoitoon. Nykyäänkin usein vauva katsomaan tulevat vievät jotain syötävää mennessään niin, ettei vauva perheen tarvitse keskittyä kestitsemiseen, vaikka rotinaperinnettä ei tunnettaisikaan. Rotinat-sana pohjautuu venäjän kielen sanaan rodiny, joka tarkoittaa synnytystä, lapsivuodetta. Suomen kaakkoismurteissa rotinat merkitsee vastasynnyttäjälle naiselle viettäviä tuomisia tai lahjoja, useimmiten ruokatavaraa tai leivonnaisia. Bla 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 bla. Ja näin edelleen. Tää on wiki-aineeton kulttuuriperintö.fi-sivulta, josta mä luin. Ja nyt aletaan katsoa, mitä täällä pohjoisessa Keski-Suomessa meidän asuinpaikkakunnalla sai rotina lahjaksi. Kanta-Hämeessä aikana ei tullut rotinoita. Viitasaarella tulee. Kannattaa tulla Viitasaarelle tekemään lapsia. Ensinnäkin täällä on ruusu. Viitasaaren kukka- ja hautauspalvelu. Kiitos. Vika on täysin minua, että minulla on kestänyt, että tää ruusu on jo vähän kärsinyt, mutta tää edelleen on ihan nätti. Sitten täällä on... Alright. Täällä on vesipyssy. Tää on varmaan Lauran leikkeihin. Bubbles. Tää on kuplapyssy. Tässä kassihommassa oli joku juttu, että oli joku sanka tai jotain. En mä tiedä, mutta tässä on kestokassi. Sitten täällä on tämmönen heijastinkassi, josta löytyy vauvan puhdistuspyyhkeitä. Pyykinpesuainetta. Biohajoava pyykinpesuneste. Eri Sanin ja sappisaippua. Ihan mahtavaa, mulla on sappisaippua loppuun. Täällä on ruisleipä Riitta Kauppiselta, kiitos. Sitten täällä on villasukat,
7 veljestä. Kiitos näistäkin. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mistä nämä kaikki nyt on. Suklaakaurakeksit. Siirtolan maukas valmistanut. Kiitos paljon. Keski-Suomen hyvinvointialue, mainoslipukka. Lapsiperheen kotipalvelu ja varhaisen tuon perhetyö, voi Jeesus. Kiitos vaan. Mulle tulee vähän näistä niin kuin joku, anteeksi, ihan sama kuin joku uskonnon tyrkyttäjä kävisi ovella. No tässä on listattu, ketä tässä on, mutta katsotaan se nyt lopuksi. Mikä tää on? No, se oli kuule semmonen kuplapyssy, mut me ei nyt avata sitä. Simmarin lahjakortti. Simmari on paikallinen uimahalli. Rutina lahjakortti. Pikkasen, tarkentaako se sinne vai tarkentaako se vaan minua? Pikkasen parempi periferia. 100 euron lahjakortti. Tää on ensi vuoden 2025 loppuun asti voimassa. Tämä on kova oikeesti. Mä en siis voi sietää uimahalleja, koska mä menen niin epämukavuusalueelle, kun pitää olla niinku kirkkaissa valoissa puolialaasti ihmisten edessä. Niin mut sehän lapset tykkäis kyllä kovasti. No sit täällä on pikkasen paremman periferia, eli Viitasaaren mainoskassi. Täällä on Viitasaari-kirja. Sitten täällä on MLL:n lehtiä. Käyntikortteja. Alennuskuponkeja, etuuseteleitä. Tässä oli näitä alennuksia, mutta Autoliike Koskinen. Mä olen Autoliike Koskisen asiakas ollut ja Toyotan sieltä ostin. Ja tässä lukee näin, että onnittelut lapsen johdosta. Autoliike Koskinen haluaa olla tukemassa perhettänne uuden perheenjäsenen kasvaessa. Tällä lohjakortilla saatte lunastaa vapaa-valintaisen vaippapaketin ja suklaalevyn K-Supermarket Viitasaaren valikoimasta Autoliike Koskisen laskuun. Lahjakortti jää kassalle. Tämä on kovaa. Saatan teikö me kahvini hakea jatkossa Koskisen kahviossa, koska tuo on hyvä. Oliko tässä muita niitä? Hei, mä en. Täällä on 10% alennusta ja... Se on kassi. Täsmähoito. Tällä kupongilla 60 minuutin fysioterapeutin hieronta 58 euroa. Normaali 68. Vai vauvahierontaa alennuksessa. Kipaa kirjakauppa. Mitä nää suklaa? Annapas olla. Katsotaan niitä kohta. Tää on vaan niinku... kortti. Ravintola lyhty, korvapusti ja kahvi vitosella. Kello ja kulta viisari, normaalihintaisista tuotteista miinus 20 pojoo pois. Mari A, taas meidän Marimekko-kauppa, niin sieltä saa 15 pojoa jostain ostoksesta. Etukuponki lapsikuvaukseen. Saat ilmaiseksi joko kuvatiedoston tai 14 kertaa 18 senttimetrisen kuvan valintasi mukaan. Joo. Lahjakortti miinus 10% viita tuvalla tai muualla järjestettävistä pitopalveluista. Joo, alennuksia. Nepsy pysäkki kohti sujuvampaa arkea. Takkuako arki? Haastavatko suuret tunteet? Jumittavatko lähtötilanteet? Ovatko muutokset hankalia? Tule keskustelemaan Nepsy pysäkille. Kun perheenjäsenen neuropsykiatriset haasteet mietityttävät ja haluat muuttaa arkea sujuvammaksi. Mut mitä jos olen itse se, enkä halua keskustelemaan? Karonkka pitopalvelu. Ja tää on se, josta mä hain tämän koko kassin.
Hei, täyte kakku miinus 50%. Hyvä. Tämä on hyvä. Perhetuva viikko-ohjelma. Mentaalivalmennus. Tällä lipukkeella saat 10% alennus. Joko yhdestä mentaalivalmennuksesta, energiahoidosta, rentoutushoidosta tai pään ja niska-alueen vyöhykehoidoista. Okei. No niin, siellä oli lipukkeita. Tää oli kyllä siis tää autoliike Koskinen. Hyvä! Mikä tässä? No se oli vaan semmonen kortti. Sitten täällä on suklaalevy. Pretzel. Tässä on näitä rinkulahommia. Mikä se on siinä? Arki, ekopaistolasta ja lusikka. Siis hyvä! Mikäs tää nyt oli? Rotina lahjakortti rautakauppa Mehtolle. Vitosella. Ehdottomasti käytetään. Mikäs tämä on? Monitoimilukko. Tällä voi varmaan tilkitä jotain kaapiovia. Tää on sitten rautakaupan, tuo K-rauta. Salaatisiemeniä kylvän. 60 wattinen. Onko tää pieni kanta vai iso? Iso kanta. LED-valo. On käyttöä. Tää on kirkas. Lämmin kylmä valkoinen, puhtaan valkoinen siis. Tää oikein hyvä niin vlogkaajalle, että pysyy suht lähellä tuota luonnonvaloa. Värilämpötila valoissa. Ruuveja. Isi työkaluja. No isi voisi ottaa vaikka ruuvit käyttöön. Mä laitan nyt vähän takaisin näin. Tässä. Sitten. Viljami. Mun on varmaan lähdettävä hoitaa Viljamia taas välissä. Mitäs täällä on? Tahtoisin toivoa sinulle jotakin oikein hyvää. Enkelin siipien havinaa, iloa, onnea, syvää. Lempimät onnittelut taivaan isän siunausta, Viitasaaren seurakunta. Tässä on mamma. Sitten täällä on varmaan tyynyliina kuule. Lammas. Siinä on lammas. Kiitos. Hammasta. Tää olikin vähän pitempi projekti tää rutinakassi. Noniin. Siellä on Extra Soft Jordanin hammasharja Viljamille. Sitten täällä on punainen tussi. Vai mikäs tämä on? Hetkinen. Play Color Instant. Mitä tällä tehdään? Punaista sieltä tulee. Mä en tiedä. Vanupuikkoja. Paina kuluu. Sitten on... Tää on Tokmannilta. Matkapussi, 3 kappaletta. Okei. Okay. Oikea, nää on muumi... Luomumaissinaksuja. Hei, mä oon miettinyt, että Viljami varmaan ehkä tykkäis maistaa näitä, niin hyvä. Nyt me voidaan maistaa, tykkääkö Viljami niistä. Vanulappuja. Kyllä kuluu. Sitten täällä on uimarengas. Ole hyvä, Laura. Täällä on toinen heijastinkas, kestokaski. Marianne karkkia. Kotimaista mainos. Miniderm Duo. Perusvoidetta, oikein hyvä. Täällä, siis tätä meillä ei oikeasti oo. Meillä ei oo munakelloa, mutta nyt meillä on. Ja mikä väri? Aivan mahtava. Kromi. Presidentti kahvia paketti. Äiti. No? Tuo, tämä on vähän konikoksi ja kirpykaltossa. Postit lappuja, tämmönen, tää on hyvä. Sitten täällä on käärö. Mitäs täältä löytyy? Vaikka se aukasen ja sitten sieltä löytyy. Mä tarvitsen saksia, kun mä vedin sen vahingossa umpisolmiin.
Ja laittaa nuo pätkät johonkin. Onnittelut perheenlisäyksen johdosta. Viitasaaren seutu tarjoaa lahjaksi 3 kuukauden tilausjakson veloituksetta. Lunasta lahjasi bla bla bla. Okei. Eli paitallislehti 3 kuukaudeksi. No otetaanhan me se. Viitasaaren apteekki. Ei kun minidosetti, mutta mä alkoin naurattaa, kun mulla nämä diagnoosit lisääntyy koko aika. Tää on niinku yhden päivän tämmönen reissudosetti. Aamu, päivä, ilta, päivä, ilta. Hyvä ammattilainen. Vaan kun se ei tule yksi. Sitten täällä on prima pipareita paketti. Herra hakkarais pastille ja... Ilmapallo, se on kipa kirjakapa ilmapallo. Ilmapallo. Sukkapidike. Tää on Tokmanni. Päärynäsmoothie. Ihan loistavaa. D-vitamiinia purkki. Mitä menee? Sitten. Äkkiseltä olisin sanonut, että tää on suklaata. Niin tää onkin. Lähi-Tapiola. Suklaalevy. Olen jo Lähi-Tapiolan asiakas. Sieltä saa S-bonusta. Lasten hammastahnaa, yksisarvistahna on meidän suosikki. Ja molemmat käyttää Viljami ja Laura tätä. Tai Laura siirtyy ihan kohta toiseen tahnaan. Lasten puuhakirja. Täällä laittaa tehtäviä. Tulee aivastuskohta. Makaronia, 3 pussia. Sitten täällä on myös Sensodyne tämmönen matkapakkaustahna. Kaurahiutaleita. Viitasaaren seurakunnalta. Täällä on joku tekstiili. Mä veikkaan, että tää voisi olla ruokalappu. Tai teepaita. Tää on ehkä teepaita. Vai ruokalappu? Se oli ruokalappu. Mä ajattelin, että tää on valkoinen. Että. Totta kai se on valkoinen, kun se tulee seurakunnalta. Ei ole mitään liturgiavärejä tähän valittu. Minä olen ihme. No Viljami kyllä on, jos muistatte Viljamin syntymän, niin meinattiin kuolla molemmat, mutta eipä kuoltu. Meidän kylä tuote. Untisen kaurahiutale. Untinen. Meidän kauppa. Anteeksi, mutta kuinka paljon maailmassa on untisia, koska se on mun äitin tyttönimi, siis sukunimi. Tuolta Kalajoelta. Jos siellä on Pohjanmaalta porukkaa, niin voi kertoa, että kuulun Rahjan sukuhaaraan ja mulla on Pohjanmaalla pikkuserkkuja, varmaan 700. Yhtäkään en ole koskaan nähnyt. Aurinkoinen pilttejä. Paketti. On yksi Viljamin suosikki. Ja that's it. Tässä oli paljon. Sanoin jo aluksi, että kannattaa tulla Viitasaarelle tekee lapsia, mutta todellakin. Haluan vielä nämä yritykset, jotka oli mukana tässä. Elikkä MLL:n Viitasaaren yhdistys on kerännyt nämä, kasannut ja rahalahjoitus sekä lapsemme lehti, esite ja jäsenkortti. Oliko täällä joku rahalahjoitus? Miksi muut jotain ohi? Viitasaaren kaupunki 100 € lahjakortti uimahalli Simmari. Kiitos. S-Market Viitasaari kestokassi ja kahvipaketti. K-Supermarket Viitasaarelta suklaalevy. APC Viitasaarelta heijastinkassi, Viitasaaren Evolut-seurakunta tyynyliinää ja esite. Viitasaaren helluntai-seurakunta lähetti sen ruokalapu. Kukka- ja hautauspalvelu Pajunkukalta ruusu. Vapaaehtoiset neulojat on tehnyt villasukat. LC Karoliinat ruisleipä, Mieli ry pyykinpesuneste. MTK Sydän Suomi kauraryynit, ihan loistava. Siirtolan maukas pikkuleivät, naprapatti meriräsäinen kaurahiutaleet, autoliike Koskinen Oy, vaippapaketti, lahjakortti ja suklaakuponki,
Viitasaaren apteekilta hoitovuoden dosetti. Esperi Haapahovi, Marianne karkkipussi. No, en ois arvannut ikinä, että Esperiltä on tuo. Kiitos, mä oon joskus käynyt tekemään keikkaa siellä, hoitajan työtä. Kuljetus Vilmaan, herra Hakkarainen pastillit, kiitti. Maaria, pyykinpesuneste, kiitos. Korauta Oy, siemenpussi, lamppu, ruuva ja lehti, kiitos. Tokmanne Viitasaari, piparit, hammas, sahne ja tuotelahja, kiitos. Lähitapiolla Viitasaari, suklaalevy, Pisla Oy, paistolasta ja lusikka sekä munakello. Siis munakellokin oli sieltä. Kiitos. Sisustussaari, kirjanmerkki, vahatussi. Nyt mä en tiedä mikä se on. Postit, lappuja ja ilmapallo. Kiitos. Rautakauppa Mehdolta, etukuponki ja monitoimilukko. Kyllä, kiitos. Korentosi, etukuponki. Kartano Viita, tupa, etukuponki. Juhan Kuvasta, etukuponki. Ruska Herefort, etukuponki. Tossa oli siis semmonen lihatuottajan niin kuin semmonen alennuskuponki mukana kanssa. Täsmähoito Oy, etukuponki. Jatkuu. Karonkka Oy, etukuponki. Tää olisi kakku. Tää jotenkin jäi mun mieleen. Mä uskoisin, että kun Viljamin synttärit ja äitienpäivä on aika lähekkään, niin me haetaan kakku tuolta. Ravintola Lyhty, etukuponki. Vaatemaria, etukuponki. Kello ja kulta Viisari, etukuponki. Viitasaaren perhetupa, esite. Lahjautusrahoilla Rotina kasseihin on hankittu aurinkoinen piltit, myllyn paras makaronit, smoothie, pussi, D-vitamiinitabletit. Muumi, maissi, naksut, vanulaput, vanupuikot, hammasharja 0-2-vuotiaalle, hammastahna, puhdistusaine ja kosteuspyyhke. Ja nyt tässä on nämä rahalahjoittajat. Sähkötyö Tero Hämäläinen 100 euroa, Metsäkymppi Oy 300 euroa, Maansiirto Antti Kemppainen 100 euroa, Siipolan talli 75 euroa, Markkinointi Nyrönen 100 euroa, Konekangas 100 euroa ja Moisio Forest 200 euroa. Ja näillä on sitten ostettu kaikille viime vuonna syntyneille viitasaarelaisille vauvoille niin näitä rutiinatarvikkeita tuohon kassiin. Tälleen sitten meidän kylillä. Muuttakaahan tänne. Tästä tuli elämäni pisin tekemäni vlogi. Mä en ikinä olisi arvannut, että tuo rutiinakassi on noin valtava ja siellä on niin paljon tavaraa. Sitten toinen juttu, mitä haluan mainita, niin mä tosi harvoin mainostan mitään yrityksiä täällä mun kanavalla tai silleen niin kuin markkinoin, koska mä oon kuitenkin rakentanut itse tämän YouTube-kanavani ja ihan itse joka ainoan tilaajan saanut tänne kanavalle ja katsojat myöskin näyttökerrat, niin se on niin kuin mun tekemän työn tulosta, niin mä oon ajatellut näin, että mä en niin kuin anna ilmaiseksi sitä mainospaikkaa kellekään, koska miksi mä niin tekisin, mutta tällaista kun oli tämmönen positiivinen asia asukkaana, nyt satun olemaan tubettaja, niin tässähän tuli markkinoitua sitten aika montaakin yritystä tässä samalla ja kiitos kaikille, jotka oli mukana tuossa rutiinakassissa, toi on äärimmäisen hieno juttu. Mä en ole kokenut ennen tollasta, ihan pelkkää positiivista. Toivottavasti pystyy antamaan jotakin takaisinpäin, sori kun edävuotaa. Lahjoittajille tätä kautta, että vähän näkyvyyttä ja kuuluvuutta sitten sillä lailla. Kyllä Viitasaarella kannattaa pysähtyä, jos tuossa nelostietä ajelee ohite. Wow! Täällä mennä Viljami ottaa kakkavaiva. Jep! Kyllä Viitasaarella kansi, se on pieni kaupunki, mutta elinvoimainen. Ja teollisuuttahan täällä on paljon. Viitasaarella kaikki, mitä ihminen tarvii. Et tervetuloa oikeasti vaan asumaan tänne periferiaan, että jos kokee pärjäävänsä ilman Volttia ja Mäkkäriä ja Jyskiä niin ja normaalia, niin ei muuta kuin tänne, että se saattaa jopa raikastaa sitä omaa elämää. Kun siitä voi tehdä semmoisia pikkuseikkailuja, kun ajelee tonne Jyväskylään tai Iisalmeen tai Kuopioon sitten. Kuopiossahan iso Ikeakin. Mutta mun on nyt pakko lopettaa tää vlogi, koska mä koskaan tehnyt puolituntista vlogia. Ja kiitos, jos jaksoit katsoa tätä tänne loppuun asti. Ja huomenna mulla on työpäivä. Olen siis onnistunut työllistämään itseni täällä keskellä metsiä onnistuneesti.
yrittäjänä vielä, että mulla ei ole kyllä tällä hetkellä mitään niin kuin negatiivista sanottavaa tästä. Täällä luonnon keskellä keiteleen vieressä ja Kolima ja mitä tässä näitä järviä on. Mä oikein ootan kesää, että päästään vähän tuonne luontoa katselemaan ja onkimaan ja vaikka mitä. Niin huomenna en tee video, koska menen töihin ja nähdään taas seuraavalla videolla viikonloppuna. Voikaa hyvin. Moikka!